No niin. Nyt sitten kysellään korteilta vähän ymmärrystä siihen, että miten sen äidin ja tyttären suhde voi olla joskus vähän haastava. Eli sanoisin, että äidin ja vanhemman suhde on maailmassa se kaikkein tärkein suhde. Ja silloin kun se on tärkeää, niin voi olla, että siellä on enemmän paineita kuin muissa suhteissa. Mehän ei voida sitten lähteä vaan kävelemään, että siinä pyritään niin kuin löytämään semmoinen hyvä tapa olla yhdessä, kun niin kauan ollaan yhdessä. Ja tämän takia se voi olla, että siihen tulee asetettua aika paljon semmoisia paineita. Odotetaan toisilta aika paljon ja sitten kun ne omat odotukset ei täyty, niin voi olla, että siinä sitten pettyy ja purkaa sitä pettymystä toiseen. Tai sitten kun ollaan niin lähellä toisiaan, niin voi olla, että luullaan ymmärtävämme toisiamme, mutta sitten unohdetaan kuunnella toisiamme. Et lähdetään vähän ylitulkitsemaan liian varhain. Ja tietenkin sitten nuoren tehtävä on myös päästä irrottautua vanhemman niin sanotusti huoltovastuusta ja siitä, että vanhempi jotenkin niin kuin ehkä itsekin jää kiinni joskus omaan nuoreensa ja tekee siitä ihmisestä elämälleen merkityksen. Tämä on aika iso asia kaikkinensa. Tärkeää, ihanaa. Vanhempana oleminen on ihanaa. Ainakin itse koen niin. Mutta se ei ole ihan mutkatonta aina. Katsotaan. Lumovoimaa. Ja voimaa. Nyt on voimaa 2 kortin verran. Sitten on miekkojen ritari ja jälleen tuli miekkojen ässä. Katsotaan, mitä se tässä tarkoittaa. Miekkojen prinssi. Nyt on miekkoja tosi paljon. Tää olikin sauva. Sitten mulla on tämmöiset ihanat kasvistokortit. Metamorfoosis. No tähän liittyy just kyllä nuoren elämään aika vahvasti. Conduit. Okei. Katsotaan tota vähän tarkemmin. Ja sitten beloved. Eli tässä nyt voisi ajatella, että tässä on tämä ajatus siitä vanhemman ja lapsen suhteesta, johon liittyy paljon rakkautta, mutta entä jos siinä on kitkaa? Katsotaan, mitä saan aikaiseksi. Kun luen noita hetken aikaa itsekseni, voit myös pysäyttää videon ja jatkaa sitten, kun olet itse miettinyt hetken sitä ongelmaa, joka sulla on. Niin katsotaan, miten nämä kortit sitten antaa vastaukseksi. No niin, kyllähän tuli muuten itse asiassa tosi ihanat kortit. Tässä tuli paljon pohdittavaa. No sanotaan näin, että jos nyt puhutaan äidistä ja tyttärestä, niin tietenkin tässä tietyllä tavalla ihmiseen liittyy tämä metamorfoosi, että muututaan sieltä pienestä lapsesta sitten jossain vaiheessa aikuiseksi. Ja tämä naiseuteen liittyvä muuttuminen, niin sehän on yksi asia, mitä nuori tyttö käy läpi. Ja ongelma onkin siinä, tai haaste ehkä siinä, että kun hän muuttuu, niin ymmärtääkö se vanhempi sitä muuttumista? Osaako hän olla siinä mukana? Nimittäin täällä tuli tämmöinen ihana kortti, joka muistuttaa siitä, että vanhempien tehtävä on itse asiassa saattaa tämä seuraava sukupolvi niin kuin siihen omaan elämäänsä ja olla siltana edellisten sukupolvien ja uuden sukupolven välillä. Ja tämä onkin oikeasti vanhemmalle ja erityisesti äidille tosi iso tehtävä, että hän on siinä luomassa sitä iloa ja sitä onnistumista sille nuorelle tyttärelle, hyväksyy hänen metamorfoosiin liittyvät vaikeudet ja haasteet,
ja osaisi auttaa siinä. Ja yksi ongelma, mikä siinä ehkä on se, että jos äiti ei rakasta itseään. Eli jos hänellä on omia ongelmia siinä omassa suhteessa itseensä, että tämä ei ole niin kuin äidin ja tyttären, tätä voidaan katsoa myös äidin ja tyttären välisenä läheisenä suhteena, mutta kyse on myös suhteessa itseen. Eli jos suhde omaan itseen on selkeä, niin silloin on helpompi suhtautua siihen jälkikasvuunsa niin sanotusti kirkkaan, rakastavin silmin ja sieluin. Ja tämä on tosi tärkeää, että pitää ne omat haasteet ensin käsitellä ennen kuin sitten ehkä osaa suhtautua siihen nuoreen. Ja tässä tietenkin tulee tämä tämmöinen luonnon, mikä meidän luonto on. Ja voihan se olla, että tässä on vähän niin kuin tämmöistä kahden vahvan äidin ja tyttären välistä niin kuin voiman mittelyä tietyllä tavalla. Mutta sitten jos se jää tähän tämmöiseen niin kuin haasteeseen, että ei nähdä sitä toisen vahvuutta niin kuin hyvänä asiana, niin silloinhan siitä tulee tahtojen taistelu. No miten tästä sitten päästään pois tästä tahtojen taistelusta? Niin siihen me tarvitaan nyt taas sitä intuitiota, että me osattaisiin huomioida se, että nyt ollaan hetkessä, jossa pitäisi ehkä muuttaa suuntaa, tehdä jotenkin toisin. Eli se, mikä ei toimi siinä suhteessa, niin kysehän on siitä, että silloin pitäisi muuttaa suuntaa, tehdä jotain toisin. Ja tähän liittyy nimenomaan miekat ja miekkojen prinssi myös. Eli ootko valmis? Ootko valmis tekemään töitä sen asian kanssa, että siihen suhteeseen tulisi jotain uutta ja luovaa? Eli olen voimakas ja vahva ja lumoamalla se, kuka olen. Eli sillä äidillä oikeastaan on velvollisuus nähdä sen oman jälkikasvunsa lumovoima ja upeus ja auttaa häntä kasvamaan siksi hienoksi, mahtavaksi sieluksi, joka hän on. Ja tässä mä näen, että sitten se on mahdollista sen äidin ja tyttärenkin suhde olla mitä kaunein ja ihanin ja niin kuin semmoinen molemmille antaa semmoista rakkautta ja voimaa ja keskinäistä kunnioitusta. Mutta se vaatii se ymmärryksen, että me vanhemmat ollaan täällä linkkinä seuraavaan sukupolveen ja meidän tulee se meidän oma rooli kantaa sitten vastuullisesti ja auttaa sitä nuorta kasvamaan aina vaan niin kuin sukupolvesta toiseen ihanammaksi yksilöksi. Eli tsemppiä kaikille äideille ja tyttärille. Tyttären rooli tässä ehkä on nyt vähän haasteellisempi, koska jos äiti ei ymmärrä tätä omaa rooliaan, niin tytär on aika vaikeassa tilanteessa. Että lukeminen painottunut siihen äidin rooliin, mutta miten tytär voisi ottaa äidin roolin huomioon? Voi ehkä olla, että hänenkin on ymmärrettävä, että siellä on joskus ollut se nuori, kasvava muuttuva teini, jonka oma äiti ei ole ehkä osannut sitä kasvua tukea oikealla tavalla. Ja siksi tämä hänen äidin niin kuin ymmärrys itseään kohtaan ja rakkaus itseään kohtaan on kärsinyt kolhun, jolloin hän ei pysty olemaan se ihana, tukeva aikuinen.
Mutta tämän ymmärtäminen voi auttaa sua ehkä helpottaa oloa. Ja toivottavasti joku ajatus tästä kuitenkin jäi itämään ja antaa sulle pienen keinon niin kuin siirtyä kohti semmoista parempaa äiti-tytär-suhdetta.